ollaan tota, no niin, vuosi on vaihtunut 2017, vietetään Suomen itsenäisyyden juhlavuotta, mutta yksi mies on ainakin todella iloinen vieressä. Ja no, Pena, sulla on varmaan huojentunut ja helppo olo, kun olet luovuttanut hetki sitten Ykköskafeen avaimet uudelle omistajalle. Kyllä. Yrittäjän vapaapäivä alkoi. Pitää paikkansa. Tätä on odotettu. Montako yrittäjän vuotta? 43. Siitä 21 vuotta lähes täällä olisi tullut tulevana kesänä täyteen. Mutta tota, no niin, meillä kolme yhdistää sen lisäksi, että tota, no, tässä on tietysti kahviteltu ja oltu ja monessa mukana, niin tota, meidän kolmen harrastus ja puuhastelu, niin kuin jossain päin maailmaa on asia ilmaistu, niin, tota, no, niin on ollut tuo piikkiöpäivä. Ja siinäkin sä olit 25 vuotta sieltä alusta. 20 vuotta taaksepäin. Mm-hmm. Meillä oli semmoinen aika hauska viikonloppu ja tuota, no, niin me tehtiin jotain semmoista, mitä ei ole aiemmin koskaan piikkiöpäivällä tehty. Ja, tuota, no, niin, ja sitten siitä saatiin puoli piikkiö sekaisin ja jopa kunnanvaltuustossa aihetta ruotiin, että mihin kaikkeen piikkiöläisten veronmaksajien rahoja tuulataan. Kun me puuhasteltiin. Se oli huippuveto siihen aikaan. Se, en mä edes muista, tuliko se Sepilta, keneltä se tuli se ajatus silloin. Mä en muista, miten se lähti tää. Se mainosfilmin tekeminen. Lähti hatusta. Kyllä se hatus lähti ja niin, välillä hatutuset lähti lapasestakin. No, mutta hetkittäin sitä tapahtuikin, mutta tota, no, niin, ei siitä mitään. Siitä on jäänyt muistut. Voi perhana, se oli silloin kova juttu. Oli niin kuin, siitä on varmaan, siitä puhuttiin varmaan niin kuin puol Suomea täällä, puol Turkuun ainakin. Varsinais-Suomea oli sekasimoisesta asiasta, että miten ne voi ja mistä ne niin helkkarista rahaa tehnyt. Televisiomainos ja sitten vielä sitten pankkikortti oli silloin jotain ihmeellistä ja se, että tämmöinen porukka saa niin kuin oman. Ja tehtiin se vielä kaksi kertaa peräkkäin. Tota, no, mutta siihen oli tietysti Lounetti oli juonessa mukana ja oltiin tuota, noin, niin valmiita ottamaan sellainen riski, otettiin iso määrä puhelinkortteja. En kyllä muista kumpikaan teistä, mikä oli se määrä. Paljon oli? Paljon oli. Tuhansissa. 3000 vai? Olisiko joku? Niin. Joistakin kymmenistä tuhansista markoista siinä silloin sitten puhuttiin, kun ne tota tehtiin. Ja TV-mainos ei muuten ollut sitten veromarkoilla tehty. Ei. Se oli sulaa hulluutta. Ja, tota, noin, niin, ja siihenkin vaan sitten talkoon rahat riitti. Siinä oli tietysti hyvät yhteistyökumppanit Salminen tota, niin videoisi ja tehtiin ja, tota, niin, ja esiintymispalkkiot oli puhdasta nolla. Olen ollut voimakkaasti vaikuttamassa siihen, että myös tämä piikkiöpäivien 30-vuotinen historia saataisiin kansien väliin. Ja kuka tiedä, ja toden totta varmaan toteutuukin niin, että on myös sähköisessä muodossa, mutta tota, niin, miten siellä mennään nyt? Joo, se on ihan hienoa, että tämmöinen perinne ja tätä historia ja nämä talkoot ja kaikki tulee niin kuin kansien väliin. Ja sehän on lähtenyt sillä lailla, että nyt on valittu tekijä Hannu Rasta siihen ja hän aloittaa nyt tästä alkuvuonna jo kasaamaan sitä. Ja tarkoitus on, että saadaan historiikkikirja toukokuun 20. päivä painosta ulos, että saadaan piikkiöpäiville se jo sitten mukaan. Siihen nyt tässä vaiheessa kerätään sitten materiaali, mitä nyt on vaikka tehtäisiin 4-5 kirjaa, niin sitä löytyy, mutta se nyt on tarkoitus, että ainakin hyvin kuvapitoinen olisi tämä kirja, että on mielenkiintoinen ja varmaan tulee olemaankin, koska kyllä niin paljon tapahtumia se 30 vuoden aikaan on ollut kaiken näköistä. Kyllä mun mielestä, niin kun, siis totta kai jos esiintyjä otetaan, niin se oli aivan huima silloin, kun tuo Kuuran kukkamies
Silloinhan ei, ole, ei niin paljon ollut. Joel Hallikainen. Joel Hallikainen ei ole varmaan ikinä ollut niin paljon porukkaa. Se oli aivan huimaa. Siinä kävi tosi hyvä tuuri, että noin Joel Hallikainen varattiin jo syksyllä ja noin, sit hänellä tuli tämä Kuurankukka-levy noin keväällä julki ja hän nousi ihan huipulle silloin. Mutta hän ei niin kuin sitä palkkiota korottanut, vaan sanoi, että mikä on sovittu, niin se on sovittu ja niillä mennään. Silloin tehtiin pitkäpäivän hyvä tili, kun saatiin pohjakassa nousemaan. Että riitti televisiomainoksikin. ja toinen niin kun oli toi, musta oli hieno juttu, erikoista, että saatiin silloin nämä krotaalisohjukset ja tämä armeija silloin tulemaan. Koska kuitenkin niin, silloin 96 sitten, kun oli tämä 10-vuotisjuttu, niin silloin oli se kolmipäiväinen. Niin, se oli sitten tämä sama niin, vuosi, jolloin niin, oli tämä TV-mainos. Joo. Niin se on tämä. Niin. Se oli iso juttu. Sitä moni ihmetteli, että millä konstilla. Kyllä siitä täytyy nyt sitten tuolla Valstenniville antaa kunnia siitä, että se sai sen kunnia. Niin, että armeijan. Kyllähän armeijan puolella. Kyllä se oli tosi. Kyllä se oli Ville. Siellä oli suhteet niin tuonne noin sotilaspiiriin ja semmoinen aktiivisuus. Siellä oli komendantti Korhonen oli huippukaveri. Koska oikeastaan niin niitä, että nämä muualla kun varmaan, mikä tuonne näyttely on, niin Turusta joku vastaava. Turun messulla, niin on se aika huippu, että pieni piikki sai. Se oli mun on jäänyt tosi hyvin mieleen. Usein unohdetaan ja kuin tärkeä paikallinen tekeminen oli, ja siitä oli kyllä mahtava voimanäytös, oli meidän naisten järjestämä muotinäytös. Joo, silloin tupa oli ainoa täynnä. Silloin menossa liikuntahallistakin happi loppui. Et se oli niinku, et tultiin katsomaan, että ketkä on taas pistänyt itsensä likoon, ja tietysti upeita vaatteita ja upeasti niitä esiteltiin ja ne oli kyllä. Joo, se oli haluttu numero. Se ihanon Tuiren edesauttama. Joo, kyllä joo. Ja se lähti alusta saakka. Niin, ja sieltä tietysti tämmöisten naisten iloista ja tämmöisistä. Se on kyllä. Pienestä se on kasvanut tämä koko homma. Kyllä naiset tämän luonnon, niin kuin Kake joskus sanoi, että naiset vaan osas pistää äijät oikein ruutuihin tekee toimimaan. Kun on tiukka ollut sivuun, niin tästä on pakko kyllä nyt heittää vielä, kun Antero, hyvä, ja otit esille Piikkiöpäivälehti kokee uuden tulemisen ja mainosten keruu alkaa ihan näillä näppäimillä ja halutaan, että saadaan tästä vielä tämmöinen juhlanumero. Juhlavuoden jälkeinen numero, sanotaan sitten näin, että me saataisiin. Silloin osa tarkoitus on rahoittaa tätä tulevaa historiaa. Ja näin on päätetty ja näin tullaan varmaan sama asia viety vielä päätöksi. Joo, se on hieno. Olkoon mitä vaan sähköistä tämä maailman meno, mutta kyllä toi, mä oon sitä mieltä, että tuo paljon lehti vielä lehteä katsotaan. Kyllä se on niin. Ehkä vaikka usko, että me Antsan kanssa ihan kaksi kalkkistolla, kun pitää lehteä päätää. No ei, kyllä on muitakin. Kyllä tästä saat kolmannen vierään. Niin, no,